Teikäläinen edustaa ainoana venäläistä taustaa tässä Miss Helsinki-finaalissa, niin mitä ajatuksia se herättää? No, kyllä on kunnia edustaa myös erilaista kansallisuutta tässä kilpailussa ja pidän sitä kunniana. Sä oot Petroskoin mimmejä alun perin, mutta 5-vuotiaana muuttanut Suomeen, niin vieläkö tulee piipahdettua Petroskoissa? Kyllä, totta kai. Meillä asuu siellä mun sukulaiset, mummo ja ukki, niin kyllä aika usein käyn heitä siellä moikkaamassa ja pidän todella paljon Venäjästä, että muutenkin matkustan ja käyn siellä. Venäläisiä naisia aina ylistetään heidän jumalaisesta ulkonäöstään. Kerros nyt meidän katsojille, että mikä se teidän salaisuus oikein mahtaa olla? No, kiitos kyllä kehusta. Mun mielestä ei ole mitään salaisuutta, että enimmäkseen se on vain, ehkä johtuu geeneistä. Sä oot myös älykäs mimmi, sä puhut, oliko 4 vai peräti 5 eri kieltä? Mä puhun suomea, venäjä on mun äidinkieli, englantia. Oon opiskellut tässä koronan ajan ranskaa ihan itsenäisesti. Ja sitten no, Suomessa on opiskellut koulussa ruotsia, niin myöskin jonkin verran sitä, että noin 5 kieltä. Suomessa tunnetaan myös useampi venäläistaustainen, lähes kansainvälisen tason kaunotar, jotka ovat rynnineet eturiviin, niin pystytkö nimeämään jotain Alina Voronkovaa tai vastaavaa, joka on tehnyt suhun aikoinaan vaikutuksen, ehkä jopa toiminut innoittajana? Kyllä, eli Alina Voronkova, hänen missikisojaan mä oon seurannut ja kyllä hän on ollut mulle esikuvana ja arvostan häntä, niin kyllä voisin sanoa, että myöskin innoittajana on ollut mulle. Loistavaa ja muuta kuin tsemppiä kilpailuun. Kiitos paljon.